Joo, halutaanko me tehdä se breadcrumbs-tehtävä nyt? Vai liittyykö se edes? No en mä takia mitään muutakaan keksi, mihin se liittyisi, mutta tässä se niinku antaa. Siinä jotain. More crumbs. Crumbseja. Where? Small foraging animal. Mutta eihän tässä ole siis niinku mitään sellaista, mitä mä niinku seuraan. Mitä se tehtävä nyt sanoo? Pitääkö me nyt tehdä tää? Onko se niinku täskeissä? Eikä se nyt voi olla mikään muukaan. No ei se kyllä itse asiassa oo täskeissä. Tempesti. Follow the... Joo. Search the ship. Niin, eli tää on vissiin vaan, että sit siihen vaan niinku randomilla törmää. Kun ei tässä nyt selkeästi ole mitään sellaista niinku oikeesti trailia, mitä ja... Okei. Selvä homma. No me saatiin tohon eka jakson aika hyvin itse asiassa tää Tempesti käytyä läpi, niin nyt me voitais mennä Nexukselle. Ja sit tosiaan lopuksi, jos jää aikaa, niin. Käydään sit siellä Aijalla myös. Joo, tää rupeaa kyllä aika hyvin. Nämä kaikki pisteethän on sit sellaisia, mitkä avautuu kyllä niin kuin jossain kohtaa. Mutta kyllä me rupeaa, suurin osa on kyllä jo. Selkeästi siellä on Eladen ja tuolla on toi H047C ja tuolla Arkoni. Joo. Mä en kyllä itse asiassa tiedä, että se voi olla taas, että meillä ei Nexuksella nyt silleen loppujen lopuksi nyt mitenkään ihan älyttömän paljon oo tehtävää. En nyt itse asiassa muista. No on se tietysti jotain, mutta... No, katsotaan. On sen verran kun on. Kun tavallaan jotenkin ehkä tässä Nexuksessa ei mun mielestä ole samalla lailla mitä esim. Niin ME3 Citadelissa. Että se periaatteessa olisi vähän niinku semmonen, no, trilogian Normandi. Että sinne tavallaan niinku tasaisin väliajoin tulisi jotain niinku... Tai että sinne oikeasti tulee tasaisin väliajoin aika paljonkin juttuja. Että tavallaan tässä, tai ainakin silleen niinku nimenomaan yllättäen, että sä tiedät, että nythän meillä on sellaisia juttuja, mitä me tiedetään, että joku haluaa nähdä meidät tai jotain vastaavaa. Mutta mä en tiedä, tuleeko täällä niin hirveästi ehkä sellään yllättäviä uusia juttuja. No en nyt tiedä. Saattaa olla, että mä puhun. Noniin, Pathfinder, this is Captain Dunn. There's a situation I could use your assistance with. I'd rather not discuss it over open channels. Please come see me on the Hyperion Bridge as soon as you can. Ja just sitten kyssäreitä ja huutomerkkejä täynnä joskus sanoo. Täällä on taas hirveä määrä viestiä. Exile port discovered. Nexus Exiles find a home. Nexus Exiles find a home as former security are implicated in the mutiny. The inspector of Nexus security head Sloan Kelly played a role in the uprising that killed dozens. Initiative authorities tracked the exiles, including Kelly Tokadan. Joo, tähän on vanhaa juttua. Angaran delegation on Nexus. Joo. Contact made with Angaran resistance. Mä taitan just käydä näitä niinku väärinpäin vissiin, tai väärässä järjestyksessä. Joo, tässä on resistance, vault, malfunctions. Last planet is somehow too golden. Havarallista, niin tosiaan. Niin, sehän nyt on vähän niinku lähtenyt lapasesta se kasvillisuus. Oblivion use on Kadara continues to rise. The highly active drug discovered by Initiative Dr. Ryota Nakamoto was synthesized from strain bacteria. Joo, eli Nakamoto oli ihan oikeassa. Meidän raideri lähti usko toista. Outpost on the Void. Joo, niin toihan me saatiin silloin, kun me siellä viimeksi käyntiin. Joo, se nyt sen kummempaa. Okei, mitäs kaikkea meitä täällä on? Mutta kyssärithän on sellaisia, jotka on jo niin kuin... Kerihän täällä on. Free for an interview? I'd like to know more about the Angara. It's not often a first contact goes so smoothly. At least the Angara are more peaceful than the Ket. There's high hopes for this alliance. The Angara have their own problems, and we're newcomers in their cluster. We need to work at this. The Angara soldier who joined your team has a few fans already, but everyone's talking about Aya.
Green plants, flowing water. Our leaders have discussed whether we should send colonists there. Niin, totta. Onhan se tavallaan niin. Jos me nyt etsitään epätoivoisesti uutta tai niinku planeettaa, missä voitais asua, niin kyllä se tietysti vois... If the Angara say yes, I don't see why not. I wonder who gets to make that call. The Angara don't have much of a government left. Okay, that's... Oh, a call from the director's office. Excuse me. Excuse me. Things are still going smoothly without me to look over them? Yes, We're good. Director? I told you we'd manage. No, that cut's fine, I'm afraid. Damn, you could have at least pretended. Miksi kaikki puhuu samaan aikaan? We're doing great, Ryder. Thanks for everything. Joo. Mihin sä menit? Sä oot siinä. Okei, se on heit karkku. Speak with the journalist. Miten se edelleen on siinä? Joo, nyt sä löysit taas oman paikkas. Asetut siihen. Pystytkö me yrittää sua? En mä ymmärrä, miksi se näkyy sit siinä vielä. Okei. Kuka sä oot? Dock manager. I stopped an unauthorized shipment to Kadara. Important stuff. Rations, tools, power cells, you name it. Corresponds with inventory discrepancies. Someone's stealing and storing supplies around Nexus and Hyperion for delivery to the exiles. If you could keep an eye out for suspicious or out-of-place packages, I'd appreciate it. I'll see what I can do. Great. Stolen supplies haven't been processed for release, so Sam should be able to detect them. Okay. Selvä. Joo, mutta mä itse asiassa tuli mieleen, että mä en ole varmaan kyllä tosta Omnitoolista kyllä kommentoinut joskus aikaisemmin, koska kyllähän tää nyt jengillä on sitä. Mut joo, tää piti olla se Angaran juttu. And we're happy to help your guards secure their weapons. I prefer them armed for now. You understand, of course. Oh, Pathfinder, this is the head of the Angaran delegation. The one who saved the Moshai. She speaks highly of you. Call me Issa de Navarre. We're glad to have you, Ambassador. Strong ties with the Angara will strengthen us both. To a good end, I hope. I was just explaining to the Ambassador that armed guards aren't necessary here. Is something wrong, Ambassador? Please walk with me, Pathfinder. Okay. Mihin me mennään? So much life. All different, all united. The way it could have been. 75 years ago, we were scattered, struggling to rebuild after the Scourge. Then, the Ket arrived. Alien life. It was monumental. But then they deceived and enslaved us. So, I hope you understand my precautions. Niin, eli että tavallaan tosta voisi ehkä päätellä, että Ketit tavallaan tuli vähän jotenkin silleen niin kuin heittomerkeissä in peace. Että vähän niinku esittivät ja sitten niinku pettivät, eikä vaan niinku ihan suoraan hyökännyt. Kait. En mä tiedä, jotenkin sellaisen käsityksen tosta ehkä sais. Your people have endured much, Ambassador. I'd be cautious too. Especially when your initiative's first colony is a military outpost. I want to believe in this alliance, Tai kyllä niin typä valinta, mutta... The Moshai says you're trustworthy. Please, help me trust in you. Ehkä niin. No, ihan kiva, että sitä oikeesti nyt ees tälleen niinku dialogeissa mainitaan. Että se nyt ei oo ihan... Mä tiedän, ei se nyt varmaan vaikuta mihinkään silleen, että tää nyt ei tekisi jotain tai niinku muuta, mutta et ees sitä mainitaan sit niinku dialogissa. We don't expect you to enter this alliance blindly, Ambassador. Everything we say, you can check. You'd be that open with us? We have nothing to hide. They will guard my ship. If you are not conquerors, I trust my person to your honor. Thank you. We won't disappoint you, Ambassador. Pavois et Jav Jaravon, Pathfinder. Welcome to Andromeda. Kiitos. Me ollaan oltu täällä kyllä jonkun aikaa, mutta viralliset tervehdykset paikallisilta. Joo, mitäs me nyt on täällä? Tossa on Commons Area. Siellä on vieläkin huutomerkki. Eikö se ollutkaan toi juttu, kun sehän nyt tossa tavallaan lähti heti
heti käyntiin. Heti pomppas taas toi Speak with Journalist, mutta en mä kyllä pysty sen kanssa juttelemaan. Okei, tää on joku eri juttu. Full of smiles and handshakes. Not many soldiers. Even though when politicians make peace, it's we soldiers who keep it. Given our situation, it's smart to show we truly come in friendship. Though in these times you should be prepared for the alternative. But names. I know you, Pathfinder. I am Andraknor, a Heskal with the Resistance. A Hescarl? Centuries ago, Heskal were special forces. We defended colonies, passing our training down via oral history. Few remember us today. I came to learn what the Milky Way knows of such things. I heard your father was part of a similar program, an N7. Tell me about silleen niinku, että onks tää joku tenttikysymys, kyllä me et varmaan tiedetään niinku oikeesti. What have you learned about the N7 program? Human soldiers who trained on exotic worlds. Arcturus, Europa, Rio de Janeiro. They learn to fight in all environments on little food or sleep, to care for their injured, to lead. Is that accurate? Wasn't your father one of them? He was one of the first N7s. He was proud of that, even though he didn't stay in service. Didn't stop him teaching me and my brother a few tricks. So, you carry a little of that knowledge with you, as well as your Pathfinder skills. N7 training would benefit my people. Heskal training would benefit yours. Perhaps a few war games. Show me how your skills handle the tests of a Heskal recruit. Challenge yourself and teach me. Siis nyt! A chance to work with the Angaran best of the best? Absolutely. Excellent. I'll activate our training beacons. Finding them can be your first test. After that, I look forward to learning. Okei. Miten mä en muista tämmöstä kyllä ollenkaan? Battle the Remnant, battle ancient ferocious creatures, retrieved sensitive data. Okei. En kyllä muista yhtään tällaista. Joo, sit siellä olisi vielä toi. Niin sit siellä on myös toi baari juttu. Jep. Joo, mä mietin toki niin, näin mietin tavallaan tarviiko meidän vilkasta edes näitä kauppoja, koska nyt ei tosiaan vielä oo sitä. Joo, täällä on vaan joku hikinen vaipperi. Niin, kun ei oo vielä sitä AVP-juttuja, joka antais vähän niinku lisästokkijuttuja. Viedään tänne nyt, jos me nyt jotain kerran tänne on. Jotain me ollaan kyllä jätetty esim. Kadaralla, me ei löydetty sitä. Never mind, don't answer that. I think they're straight from the Milky Way. Oh, shit. Poetry. Niin, että se oli vaan oikeesti niinku, joo. No saatiin me näköjään sitten vähän XP:tä, no joo, ei nyt sitten haittaa. Tai se ei nyt joka tapauksessa olisi mitään haitannut, mutta mä ajattelin vaan, että jos sitten sinällään nyt hyödy mitään, tai ettei saa tuota tehtävää niin kuin tehtyä kokonaan. Okei, siinä oli vissiin kaikki. Ei kun meillä oli vielä toi Search.com. Niin tää oli vissiin se, minkä toi Dogworkeri antoi. These are stolen supplies. I'll alert the dock manager. Hyvä. Ja mä tossa itse asiassa ennen kuin mä aloittelin nauhoittelemaan, niin mä tsekkasin, että meillä on itse asiassa aika lähellä kyllä levelin saaminen. Ja meillä taitaa itse asiassa olla nyt sitten niinku 2 leveliä, eikö ookin? Mihin me mennään? Crewway. Onko meillä edes mitään täällä? A bar opens on the Nexus. Visitors herald the vortex as a sign of civility and the opposite of civility. As more koska meidän velihän on täällä, mutta onko täällä tavallaan... Kato, täällä on huutomerkki. Let's go. Onko tehtävä? Ja koska täällähän ei päässyt minnekään muualle. Mikä tehtävä täällä voi olla? This is not good. Damned exiles. Oi, Pathfinder. Oi, mate. Today has not been a good day. Why's that? A large shipment of medical supplies intended for the outposts you've started was intercepted by those damned exiles. Scouts confirmed they've divvied the supplies up among their own outposts. I'll see what I can do about reclaiming them. That would be great. Thanks.
Maybe when you come across them assholes, you can rectify all this. Okei. Se oli vaan joku täski. Pystytäänkö me... Me ei pystytä niinku millään tavalla... Niin siinä on siinä. Onko sulla jotain uutta mun veljestä? Are you sure you want to do this, Nilken? I am. It's for the best. What's for the best? I'm putting Nilken here back into stasis. The conviction was overturned, but... Me just mietin, että eikö tää oo siis tää? When Mariette heard the truth, she left me. I just want to go to sleep and wake up when things have blown over. Sure. Run away from your problems. A fitting end. Ei tullut mitään vastausta. Vähän brutaali vastaus ehkä. Mutta ihan siis joo. En kyllä tätä kyllä muistanut. Mä muistin, että tavallaan niin. Että tosi kiva, että niinku just tämmönenkin on, että joo, se tavallaan se tehtävä sinällään on ratkaistu, mutta sitten niinku vielä niinku näkee se seuraamukset. Joo, siisti. Kiva. Back for a visit? Joo, sulla ei vissiin muuta. Joo, mutta en tavallaan tiedä, onko toikin tommonen, että voiko tonkin periaatteessa missata, jos se ei sitten käy täällä tietyllä välillä. Joo, Dockin peillä me oltiin, joten mennään Habitation Deckiin. Construction and repairs continue on various parts of the Nexus. Authorities have no word on completion and remind visitors to avoid affected areas. This is Joo, ja tää meillä taitaa olla uusi muisto, jos sen ihan väärin muista. Hehe. Mutta täällä ei taida varmaan olla mitään muuta. No onpas meillä toi homma. Joo. Okei, niin tunni. Eiku hetkinen. Oliko tunni muka niin se näkee Habitation Deskillä. Okei. Mut joo, täällä on vissiin joku... missä se on? Siis jossain tässä. Onko se tossa niinkun... täällä? Ei, miten mä nyt en osaa katsoa tätä yhtään. Ei, se on tuolla puolella. Se pitäisi olla silleen niinku heti tästä tyyliin. Another cache of stolen supplies, alerting the dock manager. Yeah. Hyvä. Joo, eli tunni on täällä. Mitäkään sä itse asiassa muuten teet tän? Sorry to call you Eiku in. niin sä oot but this tunni, is mä best sekot... handled discreetly. Joo. Short version. One of Harry's med techs snuck a relative on board. Woke them up, cut them loose. Turns out this relative has a rare illness. Not contagious yet, but in the later stages. Voi, korona iski Andromedaankin. Mut joo, mä siis sekoitin tän siihen. Ja mä ihmettelin, kun se ei kuulostunut samalta se ääni. Mut joo, Dannin siihen My Face is Tired. Mikä sen nimi sitten? Se ei ollut Danni, vaan... En mä kyllä muista. Does Tan know about this? What? No, absolutely not. Tan's office is an informational sieve. This gets out, we'll have a station-wide panic. Besides, this is a Hyperion matter. My responsibility. That makes it mine too, doesn't it, Captain? Thank you, Ryder. Please keep this to yourself for now. The only way this ends without major losses is if we handle things before the rumors get out. Right. I'll look into it. Good. Talk to Harry. He can brief you on the details. Let's bring this under control before it's too late. Siis... Okei, level up. Let's go. Siis mähän puhuin siis ihan läpi ja päähäni siinä alussa, että tänne ei mukaan ilmesty tehty. Tähän on hirveä kasa jo kaikki juttuja. Tää koronat ja muutkin jo käy päälle vaan. Mä puhuin ihan niinku... Ihan höpöjä suoraan sanottu. Ryder, one of your father's memories is available. Let's go. Let's see it. This memory is when Alec first learned of the initiative. It will be just a moment. Hello, Alec. I'm too old for Cloak and Dagger. I got your message. I'm here. Who are you? A benefactor, if you like. You have something to offer me? A future. That's vague. A future for your wife. You're out of money. Your contacts have dried up. You can't finish Sam. How do you know about... I can help you. Whatever you need.
Start by telling me what you need. Your AI is more than a cure for your wife. It could also be the salvation for many others. I don't follow. Where we're going, we'll need a different perspective to understand things. Where's that? The Andromeda Galaxy? I have a proposal for you. And Ellen doesn't have much time. Are you interested? Who was that? The benefactor. I believe there was more to the Andromeda initiative than was publicly understood. Private logs are now available in your father's quarters. They may shed further light on the matter. I detect additional memories, but they are currently... Okay, I'll keep working on it. Of course. Mut joo, toi Benefactor on kyllä ehdottomasti tän ehkä sellaisia isoja mysteerejä tässä pelissä. Ja mun mielestä ihan semmonen mielenkiintoinen. Tosiaan Gian Carsonhan nyt vissi oli vähän niinku se tän projektin kasvot, mutta ilmeisesti siellä taustalla on sitten joku mystinen Benefactor ollut vetämässä naruista. Your father's personal logs. I had a strange meeting yesterday. I thought it would be with Gian Garson, who founded the initiative. But it wasn't. I guess Gien's the visionary, the one who gets everyone excited about the project and drums up publicity. But then this benefactor apparently provides resources and money. And I mean a lot of money. It's a little unusual. But everything about this project is. Interesting. I wonder if Director Tan knows anything about this. Worth talking to him. I accepted the initiative's offer. They're calling me a Pathfinder. There's no other option left. Sam will never happen without their help. Our savings are gone, and no one will return my calls. I am a pariah. There's something strange going on with this benefactor. But Ellen's getting worse. I can't fail her. Joo, no sieltähän se tulikin myös just se, että se Gian Garson ja vähän niinku ne kasvot projektilla, mutta Benefactor siellä vetelee naruista. Joo, täällä ei meillä ole mitään muuta. Lähdetään kohti Operationsia ja voidaan Danieltakin kysyä, onko tuossa mitään järkeä mennä Danielta kysymään jostain Benefactorista ja sitten kertoisi varmaan, vaikka se tietäisikö. Mutta sama kai se nyt on sitten, jos peli niin aattelee, että siitä olisi meille hyötyä. Tai että kannattaa kysyä. Okei, mitäs meillä täällä on? No ei mitään, koska ollaan kellarikerroksessa niin sanotusti. Joo, Sidin kanssa sitten on 2 huutomerkkiä, sitten on Täni. Ja siellä siis ihan älytön määrä juttuja. Tai paljon enemmän juttuja kuin mä ajattelinkaan. Taas puhuin ihan höpö alkuun. Good that you're here, Ryder. I found something while monitoring comms for the Nexus. Multiple attacks by people called the Three Sabers. They're hitting outposts and supply vessels. The really weird part is they seem aware of our operations, like they're getting intel. Mole. What are you saying? That someone's feeding them info? Maybe. It would be really bad if that were true, right? I've reported it, and they say they'll investigate, but then forget. But you're the Pathfinder. If someone's betraying the Nexus, you have to do something about it. If they seem to know our operations, that could spell trouble. Best to get to the bottom of it. Thank you. I knew I could count on you. Best Pathfinder ever. I don't know where they hide, but I got the nav points for their most recent raids. Maybe the Tempest scanners can figure out where they went. Okei. Hirveästi kyllä kaikkea uutta tehtävää. Joo, mutta noin ei taida olla tää Nexuksessa, että ne on muita juttuja. Käydäänpä sieltä niillä nyt juttuja, tää on myös joku huutomerkki. What's out? You are Sellers. Se on se näyttelijä, jolla on ne komeat viikset. Excuse me, Pathfinder. I don't know where else to turn. My best friend's been missing since the revolts. Tell me. He was involved with a woman who was exiled. She obsessed over him, and I'm sure she kidnapped him. The powers that be don't buy it and don't care. They say most likely he went willingly.
That is a distinct possibility. He was like a brother to me. He would have told me. The Initiative has branded him a traitor. I don't want that to be his legacy. I want to clear his name, Sanjeev Clement. The woman was Delaney Bruce. She must have taken him to Kadara. I'll see what I can do. I'm in your debt. Okei, Kadaralle lisää juttuja. Siinä on jonkun verran nyt tullut kyllä, vaikka me just siellä käytiin. Okei, toi on tääski. Tääski vaan, joo. Mutta tavallaan oikein on sit sellaisia, että eihän mulla ole sit oikeesti, kun me mennään sinne Kadaralle, ja sit okei, täällä on joku tämmönen kysymysmerkki. Mikäköhän tässä oli, niin mulla on mitään muistikuvaa, että mihin se enää liittyy. Niin kuin tosiaan se journali on aika usein vähän suppe. I see you've crossed paths with Sloane Kelly and the Exiles. A thorn in our side if ever there was one. They had their chance. Kicking them off the Nexus was the right thing to do. The only thing to do. It was about the future. What sort of civilization will reform in Helios? One driven to extremes of anarchy, or one dedicated to order and justice? I choose the latter. Sloane Kelly and her mutineers chose otherwise. Did you have some other business? Tämä on ehkä tavallaan vähän tyhmä vastaus, kun mä en tavallaan niin kuin jotenkin tiedä, kun me ollaan tavallaan sellaisia niin kuin, että me on ehkä vähän ristiriita, että me ollaan niin kuin science, pro science, mutta sitten tavallaan me ollaan by the book, mutta sitten kumminkin meillä on mun mielestä ainakin alkupuolella oli vähän se, että me sanotaan suorat sanat kumminkin niin kuin meitä ylemmille. Että mä en tiedä, onko se jotenkin ehkä ristiriidassa, mutta joo, toi on ehkä vähän, joo, no. I'm curious. What do you know about the people who backed the initiative? What everyone knows. Jean Garson was the founder and visionary. Unfortunately, she died on the Nexus during the Scourge disaster. Is there anyone else? I would almost welcome them. A voice to silence the rabble. Then Kesh might listen. But no, we're alone. Why do you ask? I have information that suggests Garson wasn't the only one. What sort of information? It's complicated, but there was a silent partner, a benefactor. Even if that were true, we've been here 14 months with no sign of them. This partner is either a phantom, missing, or dead. Nope, Jean Garson was the beacon. A sad end to someone of such stature. Dying alone. Oh? It was chaos. By the time they found her, she was already dead, succumbed to her injuries. Was there a follow-up investigation? I wasn't even out of stasis, but knowing the violence of the Scourge disaster, death was everywhere. If you're suggesting something else happened, Ryder, I'd rather you didn't. Let's not add to the confusion. Thank you for your time. Ryder, if you wish to pursue this further, accessing Nexus security records may reveal more information. Okei. Eli murhattiinko Jean Garson kaiken hämmennyksen ja myllerryksen keskellä? Sekin mahdollista.